Tervetuloa. En sano mitään, mutta podcastin ensimmäisen jakson pariin. Tänään puhutaan suomalaisesta virkamieshallinnosta sen kaikkein kirkkaimmassa muodossa. Puhutaan siitä, miten Keravan kaupunki, jonka väkiluku on noin 38 000, onnistui käyttämään yli 215 000 euroa harjanvarsiin ja muuhun turhakkeeseen. Tämän päätöksen tehneitä voisi kutsua vaikka nimellä Keravan kampaviinerikangstereiksi. Mutta tässä ei olla tekemisissä jonkun oikean organisoidun rikollisuuden kanssa. Tässä ollaan tekemisissä suomalaisen kunnallishallinnon kanssa. Tässä ei ole siis mitään takavarikoituja huumeita tai mitään tämmöistä, vaan tässä on PowerPoint-esityksiä, hankintapäätöslomakkeita, kokouspöytäkirjoja ja tarralla päällystettyjä harjanvarsia. Seuraavaksi tulee lyhyt pikakatsaus näistä tapahtumista. Eli Keravan kaupunki osti yli 215 000 eurolla jumppakeppejä ja palveluita. Yhdeltä yrittäjältä ilman kilpailutusta. Kilpailu- ja kuluttajavirasto katsoi, että lakia on rikottu. Poliisi tutki asiaa 2 vuotta. Ja useampi ihminen joutuu syyteharkintaan. Ja kun tästä silloin aikoinaan alettiin kysellä, niin vastaus oli luokkaa: ikävää, että kaivelette tällaista. Ja tänään käydään tätä tarinaa läpi. Kaikki nämä tiedot on julkisista lähteistä, muutamia mainitakseni: Yle, Iltalehti, HS, Kilpailu- ja kuluttajavirasto ja Itä-Uudenmaan poliisi. Tähän alkuun voisi ottaa myös pienen lakiosion ja kaupungin ohjeistusosion, jotta tämä tarina aukeaa sitten vähän paremmin tuolla myöhemmin. Elikkäs Suomessa on olemassa hankintalaki. Laki sanoo, että kun kaupunki tai muu julkinen taho ostaa tavaraa tai palvelua, eli kun käytetään yhteisiä verorahoja, niin siitä on olemassa säännöt. Ja yksi tärkeimmistä säännöistä on 60 000 euron kilpailutusraja. Eli käytännössä näin. Jos hankinta on alle tämän rajatun hinnan, ei tarvitse kilpailuttaa ja hankinnan voi tehdä melko vapaasti. Jos taas hankinta on yli tämän rajan, niin täytyy kilpailuttaa. Toinen tärkeä kohta tässä laissa on, että hankintoja ei saa keinotekoisesti pilkkoa pienempiin osiin, jotta ne pysyisivät alle 60 000 euron rajan. Eli jos ostat 2 asiaa samaan projektiin, niin yhteissumma ratkaisee. Ja sitten on tämä kaupungin oma ohjeistus, joka menee näin. Alle 9 000 euron
hankinnat voidaan toteuttaa suoraan ilman tarjouspyyntöä. Jos taas hankinta on yli 9 000 euroa, mutta alle 60 000 euroa, niin kaupungin ohjeistuksen mukaan edellytetään kilpailuttamista tai vähintään tarjousten pyytämistä. Ja sanottakoon tässä alussa jo, että on täysin selvää, että nämä henkilöt ei välittänyt kaupungin ohjeistuksesta ainakaan. Ottaen huomioon, että kyseessä on sekä kaupungin johtaja että kasvatuksen ja opetuksen toimialajohtaja. Ja vaikka tämä ohjeistus ei ole laki, niin onhan tämä silti aika irpokasta toimintaa, jos näin voi sanoa. Tämä hankintalaki ja kaupungin ohjeistus on hyvä pitää mielessä, sillä on merkitystä myöhemmin. Tässä tarinassa on ainakin 2 julkista henkilöä julkisissa viroissa julkisilla rahoilla. Näiden tekemiset julkisessa virassa on julkisia asioita. Tähän liittyy myös keravalainen yrittäjä ja painonnostovalmentaja nimeltään Matti Westman. Westman kehitti taukoliikuntatuotteen nimeltä Keppi ja porkkana. Kaupunginjohtaja Rontu teki hankinnat, kaupunki osti, Westman myi ilman kilpailutusta. Selityksenä tälle toimi, että kyseessä oli pilotti- ja kehittämishanke, joka Ronnun mukaan vapautti kilpailutusvelvollisuudesta. Kaupunginjohtaja Rontu mainitsi myös tuntevansa ulkonäöltä yrittäjä Westmanin samoista harrastuspiireistä. Rontu sanoi myös, että kyseessä ei ole tutun yrittäjän suosiminen. Nämä ovat hänen sanojaan julkisuuteen. Mutta käydäänpäs tässä välissä katsomassa vähän Facebookia. Lokakuussa 2023 yrittäjä Westman jakoi HS:n uutisen, joka liittyy tähän hyvään hankkeeseen. Westman sai julkaisuun muun muassa onnitteluita, ja yksi näistä onnittelijoista oli kaupunginjohtaja Rontu. Rontu kirjoitti näin, suora lainaus. Kiitos, kun ehdotit tätä Keravalle. Johon Westman vastasi näin, suora lainaus. Yritin sulle soittaa, mutta sulla kiire. Olen koko illan himassa. Kyllä se nyt vaan niin kirsi on, että minä ehdotin ja sinä sanoit, että hyvä idea. Vien eteenpäin. Siis me yhdessä. Kyllä se nyt vaan niin kirsi on, että minä ehdotin ja sinä sanoit, että hyvä idea. Vien eteenpäin. Tässä kohtaa en sano mitään, mutta Westman tässä sanoo, että hän on ehdottanut ja Rontu
vienyt eteenpäin. Kun taas Rontu on sanonut, että pääluottamusmies oli puhunut Westmanin kanssa ja pääluottamusmies oli se, joka tätä oli vienyt eteenpäin. Joku voisi sanoa, että tämä on vähän omituista. Vuosina 2019–2023 Kerava osti Westmanin eri yrityksiltä. Yrityksiltä. Ei yhdestä firmasta, vaan useammasta. Liikuntapalveluja ja välineitä. Kaikki ilman kilpailutusta. Iltalehden mukaan hankinnat oli tehty siten, että ne jäivät juuri ja juuri alle kilpailutusrajan. Ja tässä kohtaa on hyvä muistaa se laki, joka kieltää hankintojen pilkkomisen osiin. On myös hyvä muistaa kaupungin ohjeistus, mitä siinä sanottiin. Ja tässä kohtaa tarina nousee uudelle tasolle. Kesäkuu 2023 toimialajohtaja Larsson haluaa laajentaa keppi- ja porkkana-hankkeen kaupungin kouluihin. Se on ihan hyvä ajatus, ei siinä mitään. Mutta tässä tapahtuu seuraavaa. Samana päivänä samalta yrittäjältä 2 eri hankintapäätöstä peräkkäin. Hankinta numero 1. Hyvinvointipalvelupaketti. Paketti sisälsi ohjausvideoita ja koulutusta. Hinta lähes 60 000 euroa. Lähes 60 000. Tarkalleen ottaen 59 952 euroa. Hankinta numero 2. Jumppakepit ja säilytyspussit. Hinta yli 48 000 euroa. Kumpaakaan näistä ei kilpailutettu. Molemmat näistä jää yksittäin katsottuna alle 60 000 euron, mutta yhdessä ne on reilusti ylitä. Tässä kohtaa en sano mitään, mutta katsotaanpa mitä Kilpailu- ja kuluttajavirasto on tästä mieltä. Tämä virasto on julkinen toimija, jonka tehtävä on katsoa tällaisia asioita. Ja myöhemmin, kun he tutkivat, niin Kilpailu- ja kuluttajavirasto oli sitä mieltä, että nämä 2 ostoa oli samaa hankintakokonaisuutta. Sillä ne liittyivät samaan hankkeeseen, ne tehtiin samana päivänä, saman viranhaltijan toimesta. Kilpailu- ja kuluttajaviraston lopputulema oli, että hankintalakia on rikottu. Näistä kepeistä ja säilytyspusseista pitää mainita vielä muutama asia. Nimittäin yrittäjä Westman myönsi itse Helsingin Sanomille,
että ainakin osa kepeistä oli tavallisia harjanvarsia. Ja tällaisia varsia saa kaupasta hintaan 2 euroa kappale. Harjan varsia, mutta nämä oli tarroilla päällystettyjä. Ja säilytyspussit, ne oli 120 euroa kappale. €120 yhdestä pussista, johon laitetaan harjanvarsi. Näille harjanvarsille oltiin painettu myös tarroja yli 1100 metriä. Marraskuun loppu 2023. Helsingin Sanomat on kaivellut tätä asiaa ja toimittajien esittämiin kysymyksiin toimialajohtaja Larsson vastaa tähän tyyliin. Onpa ikävää, että kaivelette tällaista. Tässä kohtaa voitaisiin käydä vähän läpi parempia tapoja vastata toimittajien kysymyksiin, joihin et välttämättä haluaisi vastata. Niihin voisi vastata vaikkapa jotain tällaista. Otamme asian tutkittavaksi. Tämä olisi ihan ok. Tai joku, että asia on vakava ja selvitämme sen. Tai painella vaikka ikivihreällä ja sanoa vaan, että no comments. Mutta ei. Ikävää, että kaivelette tällaista. Se, mitä itse kuulen tässä kommentissa, on tätä luokkaa. Tämä ei kuulu teille. Älkää kaivelko, menkää muualle. Joulukuussa yrittäjä Westman ei ihan hirveästi nauti siitä, että hänen nimensä on lehdissä tähän jupakkaan liittyen. Ja hän sanoo näin. Mä olen kuin joku rikollinen, kun mä olen myynyt keppejä. Mutta Westmanilla on tässä kyllä pointtikin. Nimittäin Westman on yrittäjä, joka tarjosi palvelua. Kaupunki osti. Hankintapäätökset tekee kaupungin virkamiehet, ei yrittäjä. Joten tulevat rikosepäilyt ei kohdistu Westmaniin. Joulukuun loppu 2023 Iltalehti julkaisee uuden jutun, joka menee näin. Kerava on ostanut Westmanin eri yrityksiltä 5 vuoden aikana liikuntapalveluja ja välineitä yli 215 000 eurolla. Ja kaikki ilman kilpailutusta. Joulukuussa poliisi arvioi tapahtumia ja harkinnan tuloksena ei syytä epäillä rikosta. Ja asia suljetaan. Ainakin väliaikaisesti. Sillä helmikuussa 2024 Kilpailu- ja kuluttajavirasto on seurannut tapahtumia tulleiden pyyntöjen jälkeen ja seurasivat uutisointia ja oli vähän silleen, että mikäs juttu tää on? Ja Kilpailu- ja kuluttajavirasto
antaa Keravalle huomautuksen. Huomautuksen sisältö oli seuraava. Tämän kaltainen hankintojen pilkkominen on laissa kielletty. Vaikka huomautus itsessään ei tunnu olevan mitenkään iso asia suomalaisessa politiikassa, niin tässä kohtaa tämä huomautus sisältää viestin. Ja se viesti on, että lakia on rikottu. Ja tämän huomautuksen jälkeen poliisit tekee U-käännöksen ja ilmoittaa mahdollisesta uudesta tutkinnasta. 8. maaliskuuta 2024 alkaa virallinen esitutkinta. Eli kertauksena vielä. Joulukuussa poliisi sanoo ei rikosta. Helmikuussa Kilpailu- ja kuluttajavirasto sanoo hankintalakia on rikottu. Ja maaliskuussa poliisi on sillä, että no, tutkitaan nyt sitten. 7. maaliskuuta Keravan kaupunki ilmoittaa seuraavaa. Toimialajohtaja Larsson siirtyy toisiin tehtäviin. Syynä on syntynyt mediakohu, ja tämä päätös on tehty hyvässä yhteisymmärryksessä, ja hän jatkaa kaupungin palveluksessa. Tiedon hallinnon johtajana. 8. maaliskuuta virallinen esitutkinta käynnistyy ja rikoksena tutkitaan tuottamuksellista virkavelvollisuuden rikkomista. 26. maaliskuuta kaupunki tilaa tilintarkastusyhtiön tekemään selvityksen itsestään ja julkistaa tulokset. Seuraavat asiat tuli ilmi. Hankinnat olisi pitänyt tehdä yhtenä kokonaisuutena. Kaupungilla on puutteita sisäisessä valvonnassa ja perustelut hintojen pilkkomiselle puuttuu. Myös lakipalveluja oli ostettu samalta toimijalta toistuvasti ilman kilpailutusta. Eli tilintarkastusyhtiö, jonka kaupunki itse tilasi, sanoo, että kaupunki on toiminut väärin. Ja samana päivänä kaupunginjohtaja Rontu pitää lehdistötilaisuuden ja pyytää julkisesti anteeksi. Tässä kohtaa on hyvä muistaa, että Rontu on se kaupunginjohtaja, joka teki ensimmäiset hankinnat yrittäjä Westmanilta vuosina 2019–2020 ja selitti ne pilottina, joka myös tunsi Westmanin harrastuspiireistä ja johti kaupunkia koko sen 5 vuoden ajan. Tämä kaupunginjohtaja pyytää anteeksi ja jatkaa tehtävässään. Toimialajohtaja Larsson puolestaan sai uuden viran. Toukokuussa 2024
sopimus irtisanotaan ja hanke päättyy kesäkuussa. Ja ne 48 000 euron tarroilla kustomoidut harjanvarret jää kaupungin omistukseen. Ne jää sinne kouluihin. Ne jää varmasti hyvään käyttöön. Ja nyt palataan nykyhetkeen. 22. huhtikuuta 2026. Poliisi tiedottaa, että tutkinta on valmis. 2 vuotta poliisityötä tämän asian tiimoilta. Ja tässä on tulokset. 3 henkilöä syyteharkintaan virkavelvollisuuden rikkomisesta. Nämä rikkomukset liittyy vuoden 2023 kilpailumattomiin hankintoihin. Kävi myös ilmi, että alkuperäisestä pilottihankediilistä, joka oli 36 000 euroa, niin tästä ei oltu tehty viranhaltija- tai hankintapäätöksiä. Tästäkin epäillään virkavelvollisuuden rikkomista ja 1 henkilö syyteharkintaan. Poliisi epäilee myös, että julkisuuteen on levitetty väärää tietoa siitä, kuka teki päätöksen pilottihankkeesta. Eli poliisi epäilee, että joku on kertonut julkisuudessa väärän version siitä, kuka oli vastuussa mistäkin päätöksestä. Ja se väärä versio levitettiin virka-asemaa käyttäen. Nämä johtajat ei ostanut pelkästään keppejä, vaan myös mahdollisesti muokkasivat tarinaa siitä, kuka teki mitäkin. Poliisi ei kerro nimiä. Tutkinnon johtaja ei kerro, onko epäiltyjä 3 vai 4 vai 5. Tässä kohtaa ollaankin jo jakson loppupuolella. Hyvin pitkälti kaikki faktat on käyty. Ja minä en sen enempää lähde spekuloimaan mahdollisilla motiiveilla. Se voidaan jättää suosiolla syyttäjälle ja sitten myöhemmin mahdollisesti tuomioistuimelle. Mutta kilpailutussääntö on syystä olemassa. Se on yksi mekanismi, joka pakottaa tarkastamaan, että meneekö yhteiset rahat johonkin järkevään. Sen pitäisi olla se este. Ja KKV:n ja poliisin mukaan se este ohitettiin. Jokainen päättäköön itse, mitä tästä haluaa ajatella. Tämä tarina ei ole ohi vielä. Tulevaisuudessa syyttäjät päättää syytteistä, ja jos syytteet nostetaan, tuomioistuin päättää syyllisyydestä, ja ketään ei ole tuomittu vielä mistään. Ja se on hyvä muistaa. Joo. Tässä oli ensimmäinen jakso. En sano mitään, mutta
podcastiin. Tykkää jos tykkäsit. Jätä kommentteihin jotain. Kirjoita sinne vaikka, että voihan Keravan kampaviineri gangsterit tai jaksotoiveita, mitä ikinä. Jos taas et tykännyt, jätä vihainen viesti sähköpostiosoitteeseen kehityskohde@gmail.com. Hyvää viikonloppua kaikille. Vitu jumppakepe.